Pelaajauransa päättyi kauteen 2012-13 loukkaantumiset syynä. Oliko tuolloin jo selkeä visio siitä, että mitä peliuran jälkeen on tulossa? On ja ei. Totta kai oli joutunut miettiä sitä, että mitä jääkiekkouran jälkeen ikinä itse päässyt semmoisiin tiennesteihin tai niitä, että pystyisi olemaan miettimättä. Niin sellainen oli aika selkeä, että työelämään pitää päästä, mutta vielä oli hakusessa siinä, että mitä mä itse oikeastaan haluan tehdä. Että sen puolella lähdin sitten myyntihommiin ja ohessa valmensin ja sitä kautta löytyi sitten semmoinen selkeä intohimo siihen, että kyllä se urheilun parissa on mulla se, mitä mä haluan tehdä. Ja sitten piti yrittää kaivaa jostain täyspäivänä työurheilun parissa. Ja sitten kun bisnespuoli ja bisnesmaailma on aina kiinnostanut, niin ja valmennuksen puolella, että semmoinen yksilön valmentaminen ja ohjaaminen, niin tuli voimakkaasti, että mistä mä sain nautintoa itse myös, niin mentiin sitten agenttipuolelle. Ja sitä kautta sitten tähän pestiin, mutta ei ole ikinä kyllä ollut ajatuksessa, että miten menee seuraava vuosi tai niin edespäin. Mä en hirveästi ajattele eteenpäin, että mä pyrin elämään aina tässä päivässä ja pyrkii aina oppii jotain uutta joka päivästä. Sitten tuli hieno pesti IFK-urheilujohtajana. Hirvittikö ollenkaan hakea tuollaista aika näkyvä paikka suomalaisen kiekon huipulla? Ei. Ehkä siinä oli tarpeeksi pitkä ja vankka tausta tullut niin sanotusti se agenttipuolen kautta. Jotenkin silloin, kun se asia tuli esille, niin huomasi vaan, että pitää luottaa vaistoihin. Vaistot sanoivat, että tämä on semmoinen, mikä kannattaa käydä läpi. Ja sitten se itse prosessi opetti aika paljon. Että se usko itseensä kasvoi se prosessi aikana. Että se oli aika kattava ja kesti 8 viikkoa. Niin siihen ehtii pohtia kaiken näköistä. Ja sen myötä niin vahvistui itselle se, että tämä on se mun seuraava juttu, ja mä teen kaikkeni se, että mä sen saan. Mutta ei hirvittänyt ja ei ole tähän päiväänkään mennessä. Et mä pystyn nuo asiat käsittelemään tietyt paineet aika itseni kanssa niin sanotusti. Että ei tule semmoista samanlaista stressiä, mitä ehkä tuli agenttipuolella. Et ihan selkeä, mikä mulla oli heti alku itselle, oli se, että mä haluaisin saada sisäisen kommunikaatio organisaation urheilupuolella sillä tasolla, mitä se pitää mun mielestä olla. Et selkeys siihen, niin vastuuhenkilöt, niin ketkä kommunikoi kenenkinkaan ja sen, että koko ajan pystyy, jos mä kysyn joltain, niin mä saan saman tien sen tiedon, mitä mä tarviin. Että ei tarvii mennä 3 ihmiselle. Eli se on osa sitä, että miten pystyy tehokkaammaksi saamaan ne resurssit, mitä on jo käytössä. Et siinä oli ehkä semmoinen selkeä. Muuten se oli sen verran hektistä aikaa, että se oli aika juoksemista palaverista toiseen ja pyrit tutustumaan eri sektoreihin meidän organisaatioissa. Oli junnupuoli, oli liigapuoli ja oli eri vastuualueet, mitä ihmisille on annettu, mitä niillä on. Et se oli informaatio keräämistä alkuun ja sitten tietenkin joukkueen rakentamista, että oli kiireellisin sopimuksen tekoaika. Se ensimmäinen 1,5 kuukautta meni aika semmoisessa sumussa. Pitkäjänteisesti, jos miettii organisaation kehitystä, niin se on äärimmäisen tärkeää, että mä oon tietoinen junioripuolesta ja tiedän se, että minkä tyyppisiä pelaajia siellä on ja mitä sieltä tulee. Tässä pitää pystyä koko ajan miettimään 1-2 eteenpäin, rakentaa sitä joukkuetta, sitä tulevaa runkoa. Niin se on aika laaja, mutta myös osittain tämä on ammatti, että tämä on just niin laaja, kun haluat itse siitä tehdä. Mitä enemmän se kiinnostut ja sua kiinnostaa, niin että riittää töitä kyllä niin paljon kuin haluaa tehdä. Ja se on se oma haasteensa, että miten pystyy haastamaan itseensä niinä hetkinä, kun on rauhallista, ettei tyydy. Että jos mä tyydyn, niin sit se menee alaspäin siitä saman tien. Pitää pystyä olemaan koviten töitä tekevä ihminen tässä organisaatiossa Suomessa. Se on se, mihin mä uskon ja siihen mä pyrin. Urheilullisuus on kaiken keskiössä, urheilija ja sitä myötä urheilija, eli pelaajat. Mutta urheilullisuuteen, sillä saa niin monia erilaisia asioita näkyä tuonne jäälle. Tulee periksi antamattomuutta, tulee tunne, tulee vauhtia. Siihen tulee rinnastettuna vaatimustaso. Meillä on vaatimustaso erittäin korkea päivittäisharjoittelussa. On se sitten tähtipelaaja, alempia ketjupelaaja, ei ole väliä. Jokaiselta vaaditaan sama asia arjessa. Pelaajan pitää halua itse kehittyä. Siinä on ne semmoiset teemat kyllä aika vahvasti. Ovatko omat
tavoitteesi nyt, kun varsinkin kun tämä urheilujohtaminen on se oma polku, niin ovatko omat tavoitteensa kenties tulevaisuudessa niin Rapakon takana? Mut tavoitteet on seuraavassa lehdistötilaisuudessa, että niin pitkälle mä ajattelen asioita. Mä uskon siihen, että jos mä oon kovite töitä tekevä urheiluihminen Suomessa, niin portit aukeaa minne ikinä ne aukeakaan. Mä en ollut päivääkään ennen tätä ajatellut, että mä istun tässä ja käyn näitä haastatteluja jo IFK GM, ja se tuli mulle eteen. Mä tartuin siihen. Mä uskon, että se on tullut sen myötä, miten mä oon tehnyt töitä aiemmin. Kaikki, jos tekee paljon töitä, niin sit saa sen, minkä ansaitsee. Mutta enempää mä en mieti pidemmälle. Mä uskon siihen päivittäiseen tässä, nyt. Mitä mä opin tänään, mitä mä opin huomenna. Koko ajan eteenpäin päivä kerralla.